lukemista luokanopettajille. Tällä kertaa esittelyssä onnistu eriyttämisessä toimivan opetuksen opas. Ja tämä lähtee hyvin liikkeelle. Täällä kerrotaan, että jos lapsi ei opi niin kuin opetamme, ehkä meidän pitäisi opettaa niin kuin hän oppii. Ja tämä kirja tosiaan perustuu tämmöiseen 5 O-malliin, eli tässä tarkastellaan, miten opetusjärjestelyitä, oppimisympäristöä, opetusmenetelmiä, oppimisen tukimateriaaleja ja oppimisen arviointia voidaan eriyttää. Ja täällä on tällaisia esimerkkitapauksia, joiden oppimista kuljetaan tässä pitkin kirjaa läpi. Täällä on esimerkiksi tällainen kuvitteellinen oppilas Samu, joka opiskelee ensimmäisellä luokalla. Ja koulun aloitus on ollut vähän haasteellista. On tarkkaavuuden ja levottomuuden pulmia ja vaikea keskittyä opiskeluun. Ja sitten tosiaan täällä esitellään myöskin sitten aina luvun lopussa niin kuin niitä ratkaisuja, että mitä juuri vaikka tälle Samulle voisi kokeilla. Eli tämä alkuosa kirjaa on sitä eriyttämistä niin kuin näissä eri video-mallin mukaan. Ja sitten täällä lopussa on vielä niin kuin suomen kielen ja kirjallisuuden, matematiikan ja vieraiden kielten opiskeluun. Ja täällä on vaikka tällainen Enni, joka sekin on tuolta alusta asti. Vitosluokkalainen Enni, jolle suomen kieli on haasteellinen aine. Ja hänellä on lukivaikeutta ja muuta. Niin sitten täällä esitellään niin kuin muun muassa semmoisia ihan konkreettisia toimenpiteitä. Ja sitten oli tosiaan matematiikassa sama juttu. Taas esitellään nämä, miten se matematiikassa niin kuin näyttäytyy ne oppimisen pulmat. Ja sitten täällä on näitä, miten sitä voidaan tukea. On apuvälineitä ja muuta. Ja sitten tämä viimeinen luku oli näistä vieraista kielistä. Eli tykkäsin, että tässä oli siis paljon konkretiaa ja myöskin itselle toki monet tuttuja, mutta hyvä näitä aina on pohtia ja sitten huomaa, että näin ja näinkin voi aika helpostikin vielä keksiä lisää. Ja sitten täällä lopussa on tämmöinen eriyttämisen vinkkipankki. Täällä on pitkät listat, joita ihan voi tästä kirjasta vaikka kopioida tämän listan ja sitten kirjata vaikka niihin oppimisen tuen asiakirjoihin, että mitä eriyttämistä tai mitä tukimuotoja ollaan kokeiltu. Niin tämä oli aika hyvä kirja.